ja tervetuliaiset lensi sinne suuntaan täältä. Tervetuliaiset lensi sinne suuntaan täältä TLDR Deepin parista. Tervetuloa. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämän aiheen ja tälle viikolle äänestitte perjantai 13. päivän. En mä enää edes jaksa ihmetellä näitä teidän aiheita. Kyseinen päivä tunnetaan yleisesti epäonnen päivänä ja kukaan ei ylläty, kun kerron, että ei ole mitään yhtä ja tiettyä syytä, miksi juuri perjantai 13. Ennen kuin painan tuota lähtölaukaisua, niin pitää sanoa, että muistakaa hyvät ihmiset nyt, että tämä jakso käsittelee uskomuksia ja legendoja, eikä faktoja. Perjantai ja luku 13 eli pitkäänkin elämää erillään, kunnes tiettävästi niiden kompottaminen levisi 1900-luvun alussa Jenkeissä ja toisen maailmanmähinän jälkeen myös Euroopassa. Taikauskon leviämisellä voi etsiä syyllistä ja itse osoittaisin sormea Thomas Lawsoniin, joka julkaisi 1907 kirjan nimeltä Perjantai 13. päivänä. Mistä se epäonni oikein tulee? Käsitellään toi 13 ensin. Muistaako joku, kuinka monta ihmistä oli viimeisellä ehtoollisella? Kyllä. 13 on yksi liikaa ja hän kantoi nimeä Juudas Iskariot. Juudas oli se heppu, joka petti Jeesuksen Raamatun kertomuksissa. Mikäli siis huomaat istuvasi 13 seurueessa, on se myös merkki siitä, että yksi teistä menehtyy vuoden loppuun mennessä. Sori vaan. Toi numeron pelko otetaan maailmalle ihan vakavissaan ja se, että monista rakennuksista puuttuu kerros tai huone numero 13, ei ole pelkkä meemi. On myös lentokenttiä, joissa lähtöportti 13 on skipattu kokonaan ja penkkirivit menevät 12 suoraan 14. Ihan fun factina, numeron 13 pelko on nimeltään triskaidekafobia. Ja sanon tän ihan vaan siksi, että pääsen kertomaan, että perjantai 13 pelollekin on nimi. Toistakaa perässä, paraskavedekatriafobia. No, mikä hemmetti sitten perjantaissa on vialla? Ekana tulee mieleen Jessen ristiin naulitseminen. Pitkä perjantaina. Skandinaaviassa perjantaita pidettiin hyvänä päivänä, koska se oli omistettu rakkauden jumalatar Freijalle. Mutta sitten tuli kristinusko julistamaan Freijan noidaksi. Kristinusko on muutenkin aika pitkälti sen isä, että perjantai olisi huono päivä. On ehdotettu muun muassa, että kielletty hedelmä syötiin, Kain murhasi veljensä ja vedenpaisumus tuli perjantaina. Okay. Eli perjantai ja 13 on molemmat pahoja, mutta kun aletaan kompottelemaan, saadaan mielenkiintoista shittiä. Legendoja perjantain 13 on monia, mutta useimmiten tuntuu toistuvan temppeliherrojen kohtalo. Templarit oli ritarikunta, joka alkoi suht vaatimattomasti soturimunkeista siinä vähän jälkeen 1100 vuoden. Heidän tärkein velvollisuutensa oli tietenkin uskon levittäminen miekalla. Hieno homma, pojat. Järjestö nappasi tulta alle, keräsi suosioita sekä vaikutusvaltaa. Vaikutusvaltaan väittäisiin liittyneen sen, että templarit saivat Paavelta veronkanto-oikeuden. Massia siis piisasi, mutta kunnon valtaa on myös vihamiehiä. Yksi näistä vihamiehistä oli Ranskan kuningas Philip IV Kaunis. Kaunista alkoi kuumottamaan templarien valta ja hän antoi käskyn vangita kaikki Ranskan temppeliherrat perjantai 13. lokakuussa 1307. Kansalle sanottiin, että jäpät oli syyllistyneet muun muassa Kristuksen kieltämiseen ja homosteluun. Muutama vuosi myöhemmin, 1310, satoja temppeliherroja poltettiin roviolla harhaoppisina. Muista epäonnenpäivän tapahtumista mainittakoon vaikka ekan maailmansodan jälkeinen Saksan talouskuplan puhkiaminen. Päivä muistetaan mustana perjantaina ja on merkityksellisempi mitä ajattelisi. Osakemarkkinat romahti, joka oli ekoja merkkejä 30-luvulla maailmaa... Osakemarkkinat romahti, joka oli ekoja merkkejä 30-luvulla maailmaa ravistelleesta lamasta. Saksalaiset oli lannistuneita ja havittelivat parempaa tulevaisuutta liittymällä kansallissosialistiseen puolueeseen. No siitä me tiedetäänkin, että miten siinä kävi. Jotkut ehkä muistaa, että olen jauhannut täällä Old Christians rugby-joukkueen andeille pudonneesta lentokoneesta. Se keissi, missä ne joutui syömään toisiaan pysyäkseen elossa. Muistuuko? Ehkä. Kuuluisa onnettomuus jätti 29 kuollutta ja 16 selviytyjää, mutta minä päivänä se onnettomuus tapahtui. No niinpä.
ihan turhan usein ei onneksi tarvi paraskavedekatria foobikkojenkaan kuumotella, sillä perjantai 13 osuu maksimissaan 3 päivälle vuodesta, ja sekin on harvinaista. Viime vuonna epäonnenpäivä laskeutui 2, tammi sekä lokakuussa, ja tänä rouvan vuonna saadaan huhti sekä heinäkuussa hiittailla, tuleeko Jasoni sängyn alta. Ai kuka Jason? Sukunimeltään Voorhees on fiktiivinen sarjamurhaaja, joka esiintyy perjantai 13 kauhuelokuvasarjassa. Lätkämaskia, machete messissä, Jason siis murhailee teinejä mitä kekseliäimmillä tavoilla. Fiktiivisistä jutuista kun puhutaan, niin pitäneen mainita, että usein totuutena kerrottu tarina HMS Friday-nimisestä aluksesta ei pidä paikkaansa. 1900-luvun alussa merimiehiä kuumotteli perjantaisin seilaamaan lähteminen, ja legendan mukaan laivasto päätti näyttää oikein superisti, että ei siinä mitään pahaa ole. HMS Friday lähti satamasta perjantain 13. kapteeninaan James Friday. Horisonttiin kadottuaan laiva ei nähty enää ikinä. Noniin. Mä tiedän, että te tiedätte tämän, mutta ei. Numerossa saati päivässä ei ole mitään pahaa. Se, että teille käy jotain epäonnista nimenomaisena päivänä, ei todista mitään, eikä mitkään tilastotkaan tuo pahanonnen päivää. Sitä, että mielestäsi huono on, johtuu tietystä päivästä, kutsutaan yhteen kytkemisharhaksi. Odotat, että jotain tapahtuu, ja kun se tapahtuu, vedät johtopäätöksen, että päivällä ja onnettomuudella on yhteys. Mitä jos sama onnettomuus olisikin tapahtunut edeltävänä päivänä? No niinpä! Jes, siinä oli teille epäonnen päivästä, mutta teille toivotan pelkkää onnea. Napataan yksi KSP kolmosella, mennään 1-2-3. Hävisit eli joudut tilaamaan kanavan, ja muistakaa äänestää ei ensi viikon, vaan sitä seuraavan viikon aihetta. Ja nähdään sitten ensi viikolla. Mikäli maailman paras sisältö kiinnostaa, niin heitäpä se tilausnappi pohjaan ja käy tsekkaamassa kuvauksesta meidän somet.